Moi kaikki! Möffönen täällä taas ja tässä olisi toinen video heti perään ja se mitä miksi nämä kaksi tulee niin nopeasti putkeen niin johtuu siitä, että tuo oli kauan ollut ja nyt vasta on tehty tuo YouTubeen varmistuksen, että pystyn vähän mitenpäin video uppaa. Se oli ollut kuule jo viikko sitten upattuna, mutta ei pystynyt julkaisemaan vielä kun pitää se varmistus kun mä sanoin. Anteeksi jos toistan. Mitäs peliä tässä jaksossa olisi pelata? Planet Side 2 voisi olla ihan kiva tälleen, koska Bäfää ei olen isäni luona ja hänen koneensa ei ole yhtä tehokas kuin omani ja tässä ei ole Bäfää. Bäfää ei ole omana vaan kokeiluna Originista, että siitä ei tule mikään ikuinen sarja, että ehkä jakso tai kaksi vaan. Mutta nämä pelit mitkä tässä teille näkyy, niin näistä peleistä voin tehdä videota. Mennään. Oho, ei näköjään mennäkään tässä niinku lataus, että ne... Se on MV2. Taas yksi peli, missä mä oon sairaan paska. Bäfäässä olen vähän kehittynyt enemmän. En ole pitkään aikaan pelannut. No joo, hyvä. Tästä Pitle joku uusi. Just olin painamassa siihen nappiin. Umpisuoli. Tässä on... Se on Luke. Moi persikka. Vois vaihtaa nimen mä Födeksi oli Tofsu ennen. Fönen. En kahta mitään. Tää sensitive on ihan hirveän iso. Jos saan yhden tapon, niin voitte olla ylpeitä minusta. Koska siitä voi vain unelmoida. Ei mulla on stoppimpa väline, se voi vähän mulle auttaa. Tämä ei falling damaa. Ai joku pitää mahtaa saada se äskeisen Luken. Kirjoittakaa kommentteihin jos voitte. Minä en sitä nähnyt ja en jaksa replayna katsomaan. OBS on vähän se huono, että näette ei pysty katsomaan näitä videoita ennen kuin uppautuu päin, että se on ehkä hiukkanen perseestä, mutta sen takia näette kaikki mokat ja sellaista niin live-kommentaroja, että ei mitään ei editoida ikinä pois. Loomakin kohdat pidetään tässä. Hatte nauraa. Team deathmatch. Let's do this. Ja mä ase ainakin toimii. Tää on Airsoft B90. Näettekö Airsoft kuulija ampuu? Mä ei tästä täällä oikein se ääntäkään kuulu. No, 3 tappaa tuli, että saatte olla ylpeitä minusta. Mutta
Ihan läpäällä toi stipu. Jos sillä saan tapon, niin... Jos saatte huutaa hoosinnoa. Tänään ajattelin varmaan 2 videoa tehdä. Ja mun videot ajattelen tehdä sellaisin 20 minuutin videoita, ettei mitään lyhyitä. Mä voin jotain lyhyitä tehdäkin, jos te haluatte. Ja lyhyitä tulee, jos ei vaan yksin näitä jaksa pelata niin kauan. Ja nyt on vappu ja... Sain quadcopterin. Isäni osti huuto.netistä. Joo, nyt on niin hoosiannaa. Nyt saan topsu saist... Vai... Mitä on topsu? Möfföinen miala. Tää oli hieno. Ase, jos ei tarvinnut tähtäintä. Jos jokaisella käsillä on asenne. Ei hitto. Noobituberi. Mitä mä Födeltä odotatte? En mä Födel mikään pro ole. Hittomarkkeri! No kyllä niinkään hittomarkkeri tuu. En minä osaa suomeenkaan puhua. Olen kiinalainen, en osaa suomea. Minä olen mofo, minä ei puhu huua suomea. Ei, mistä ammutte minun? Minä kerron, mistä minä olen peräisin sitten vasta kun saan 100 supaa ja no ei ihan 10 supaajan kohdalla kertoa mistä olen kotoisin. Murteista ette osaa päätellä. Tän leikki jotain vaan murottanut niin oikeasti. Snipulla oli hauska, kun oli niin haastava hankkia se tappoja. Hitmarkkeri! No joo, se oli tuplat. Jos on quiz-koopin ihan vaan videoa varten, niin... Olen maailman paskin kalasten palaa tietokoneella. Minä kauhean missään peleissä kauhean hyväkään ole. Enemmän hivi tulee sieltä. Tietenkin me firsta raketellaan hanurin. Olin niin huono, etten näy edes leaderboardeilla. No ei, niin mä Föden tavalla en ollut huono näin. 3. huonoin pelissä. Yes. Tämä oli MV2 vähän ja... Jos kuulette taustalta enemmän isäni... Tais mennä tais tulla kolori! Hermanni! Tuolla aika hauska. Tällä koneella olen vielä OnePC:ssä, koska en tykkää tästä hiirestä ja sensitiivistä ollenkaan. Ota videon.
Videon kuvaus kesken. Se kyllä tuntuu, että tämä video taisi olla kyllä tässä. Ei jaksakaan. Tämä peli. Onneksi on zombies. Pakko vähän näyttää videolla. Vähän randomimpi video, missä pelataan vähän erilaisia pelejä. Minä olen viestejä vastaamassa nytten. Saa spämmiä mitä haluaa tai lähetellä viestejä. Ne on kiinnostaa. Tätä voidaan pelaa ehkä minuutti tai 2 sen verran kyllä paskapeli. Oh my god. MG4, mikä tulee? Oh my god, nyt tulee Blueprint juttu Craft. Blueprint. Hieno kolori, Hermanni! Siellä tapahtui taas kolari. Se niille paras ajamaan tulla enkä olla minäkään. Täällä on paljon pelaajia kyllä tähän aikaan. Bot Team Deathmatch. En halua tuohon, painan väärää nappia. Mikä olisi hyvä? Bot Deathmatch. Siellähän isäni ajelee tuolla quadcopterilla. Ruani aja. Tuliko taas kolari vai? Patteri loppu vai? Älä huijaa, kolari tuli! Oli. Nytten pääsin peliin ja... Mikä tämä? Tuokaa! Kuolema tulee. Allahu Akbar, räjähdys tuli kyllä. 2 pippara. Double kill. Headshot. Alkaa leikki. Paras peli ikinä. Niin.